Number 30, Alexis Workowski, United States, Yhdysvallat. Variaatio balletista Paquita, variation from Paquita. Koreografia Marius Petipa, musiikki Ludwig Minkus. Se oli varma esiintyminen. Hyvää työtä. Sen tekniikka on puhdasta, varmaa. Tekniikassa on siis aina parannettavaa balletissa, mutta siis niin kun tykkäsin tekniikasta. Se oli varmaa, puhdasta, hyvät kolme piruetta joka kerralla.